Jaa, Kuolonpuolet, levyn päätösbiisi. Kyllä. On siis historiakatsaus jälleen tonne 1600-luvun loppuun, jolloin oli aika kylmä ajanjakso ja ruuasta oli pula ja oli nälkä ja kylmä ja tää kertoo niin kuin meiningistä, jota silloin tapahtui. Joo, en mä keksi enempää. Mutta siis se on aika visuaalinen teksti joka tapauksessa, että siellä on aika tarkkaan kuvattu kaikkia ihan ilmiöitä, että hyvin osaa kuunnella päässä, että millainen meininki siellä on ollut. On ollut hyvä meininki siinä kohtaa. Ja siis, mä muistan sen tekstin myötä, niin demosessa, jos mä keksin, että tähän tarvitaan vielä jotain tuohon väliin, niin löytyi se Lars Stenbackin runo. Se oli Finland in Nerd, ruotsinkielinen runo alkujansa. Nälkävuosien keskellä kirjoitettu runo, mikä sinne sekaan laitettiin. Ja onneksi saatiin Jinkku lukemaan se runo sinne iltasapumuodossa. Ja musta Jinkku ruikotti kovasti, että laita se biisi siihen taustalle soimaan, että mä pääsen tähän fiiliksen. Mutta ei. Sä lausut sen runon mulle nyt, ja mä vaan liimaan sen siihen päälle. Mä haluan, että sä vaan kerrot mulle iltasadun nyt tässä kohtaa, että keskittyä siihen, ja se istuu sinne todella hienosti. Kaunista runon lausua. Erittäin kaunis runo, mikä mä pääsen lausumaan aina livenä sitä vedettäessä. Oisitpa sä yhtä herkkä kuin Jinkku. Kyllä, herkkä kuin rautatanko. Oikeasta paikoista. Aina oikeasta paikasta. Kyllä, mutta niinku kokonaisuudessa aika vauhdikas ralli. Kyllä. Hypistys tähän niinku levyn päätökseen. Jokainen rassilevy pitää päättyä semmoiseen viimeiseen puristukseen. Turpasaunaan sillain, että bändi ja yleisö on loppu tämän jälkeen. Kyllä. Viitto, kaput. Ja siis tämä biisin rummut oli äänitetty ja miksattu. Samun kommentit, että mä muistan se painaa stoppia ja olipas siinä menoa. Sitten mä kävin hiljattain läpi mun vanhoja tekstareita siltä ajalta, että sieltä löytyy jotain Savon manauksia. Tää menee kyllä huomiselle, tästä tapahtuu niin paljon asioita. Että paljon saatiin mahdotettua siihen yhteen biisiin, mutta no, levy alkaa aika rankasti ja se myöskin sillä tavalla päättyy. Niin kyllä. Tähän on hyvä ympyrä sulkea. Täällä on myös kirkon kelloja, kuulette näin. Kyllä. Ja on aitoja kirkonkelloja, ei ole millään sämpleillä tehty. Kiva, että pysyitte kanavalla. Kiitos. Huomiseen. Huomiseen. Huomennahan levy tulee ulos. Nähdään Huomenna silloin. pääsette kuuntelemaan levyä ja pääsette näkemään meidät toivottavasti myös Barloossa. Siellä on hyvät rassijuhlat tulossa. Tulkaa sinne. Mekin ollaan siellä. Ja me soittaa itse asiassa nämä biisit siellä livenä myös pötköön, eli putkeen, eli peräkkäin. Siinä on Eli työmaa. joo. Pysykää kanavalla. Ei nyt enää tarvitse pysyä kanavalla. Pysyitte kanavalla. Mä oon pysynyt ihan tarpeeksi tällä kanavalla. No niin. Kiitos. Hei. Sä määrit sinne väliin.